No niin, tervetuloa kaikille, se olisi Temetsu täällä ja tervetuloa sanomaan lisää Resident Evil Village läpipeluuta. Nyt sieltä käytiin USA 7 ja tervehdys vain duketaan sen. Mä tosiaan näin, tai katsoin näistä viimeisemmän osan vähän, niin mä huomasin, kun se possu, jota mä säikein siinä, niin kun mä sain siltä semmoisen lihan, niin se siinä luki, että pitää niinku tai antaa ne niinku dukelle, että se ilmeisesti kai tekee jotain okay. Niillä. Yes, I have you. Aha, find some Duke's kitchen. Ingredients and bring them to you kill it, we'll cook it. Herbet fees. Mikäs tää? Health slightly increased permanently. Okei, elikkä täällä saa niinku just päivityksiä. Finished? Are you sure you have everything? Tuntuu vaan, että sä Duke yrität hypätä mun päällä, kun sä tuon laitut. Mutta Duke tosiaan laittoi nytten kartalle vähän, että täällä on vaikka tämmönen Waterville-web, mutta mä en tällä hetkellä ainakaan pääs sinne, koska se mun mieli silloin kakkosjaksolla lukit sitä ovea. Ja täällä sitten näkyy, tää just se Dimitrescue, se Vampire Lady, joka me hoidettiin jo täällä on sitten, meidän pitää niinku nämä 4 hoitoa ja mä en tiedä missä se Heisenberg on, sitä ei ole merkitty tähän kartalle. Mä en tiedä, että se on Duke sanoi, että se on niinku kaikista vaarallisin näistä, että päästäkö me edes tänne. Kyllä me kai tänne päästä. Joo, no tää taitaa sittenkin. Joo, tää taitaa itse asiassa viiä just jo tänne. Okei, okay, no mennään sitten Duken luo. Minä vihaan nukkeja, ne on kalalia vekkeitä. Kuuliks mä just aseitten laukausen? Mä vaikka että Krissi ja sen miehet on jossain nukkeja roikkumassa, tai nukkeja hirtettynä puitten oksilla ei voi paremmin mennä. Siinä. Okei. Tässä on kyllä aika kiva niinku tää valaistus. Just se semmoinen kauhuisa tunnelma tässä, niin ovat niin kuin onnistuneet ainakin tämän tunnelman luomisessa. Varmaan osa jossain puitteen oksilla saattaa olla niin kuin jotain tommosia, että myytäviä juttuja, kun ne puottaa sieltä, mutta en mä nyt viitti alkaa niiden kanssa yrittää mitään. No, tää vaikuttaa kovin turvalliselta. Joo. 10/10. Tää niin rösähtää siis. Sanokaa mun sanon, että täällä on montakin siltä näköjään. Aha. Pakko. Aha, mulla on kumminkin panoksia vielä. Oho, näkö tää rösähkö. Yhme. Olin jo valmis niinku tippuun. Tää on hallusinaatio. Ethan. Jep. Come with me. There's something I have to tell you. Mia? What's going on? Mä en tiedä, se on kun tai hallusinaanko me silleen vai iteksemme vai onko se joku se kriipin nuken niinku kykyjä saada meidät hallusinoimaan. You have to fix her. Everything feels different, boy. Everyone leaves me. Even Rose. Miten niin sinänsä sun käsissä on koko ajan? This can't be real. No ei se ole. Ei se ole totta. En minäkään oikein pidä sitä totta, että tämä Mia niinku teleporttelee minne sattuu. Tää on ikävän tilava. En tykkää tästä. Jos nää nuket hyökkää mun kimppun, ei. Pieni viento. Am I losing it? Kyllä. Sinä olet sekoomassa, Ethan.
Anteeksi nyt vaan. Tämä on nyt sen karhu fakta. Give up your memories. Joo, nyt mennään jo sen. Tulihan tosta jotain hyötyä. Joo, me lähestytään sitä. Bene viento. Eikö hetkinen, tää on Bene? Joo. Vai hetkinen, niin. Onko se niinku sillä, että se on niinku kuollut, mutta se on, sen henki on nyt niinku siirretty nukkeen. Ja sen niinku itse ruumis, sen keho on niinku sitten siellä haudassa. Koska tässä on tää Bene viento. Ja eikö siinä haudassa ollut Bene viento? Mun pitää syödä ennen kuin mä aloin mitään kuvaa. Mä en ole nälkä, mutta ehkä mä tämän jälkeen pien pienen ruokapaussi. Mulla on vielä tässä muutama tunti aikaa. Voi paska. Hiik. Ei ole yhtään ahdistavan näköinen tää. Mihin suuntaan pitää mennä? Tänne. Ihana raikas ulkoilma. Herra jästä, se onpa lähenee koko ajan hetki hetkeltä. Tuntuu, että kun oltiin täällä. Ja jos se täällä, niin se tuntuu niin pitkällä oleva, mutta me ollaan ihan just perillä. 15 minuuttia mennyt jo tässä. House of Beneviento. Ollaanko jo perillä? Siinä ei kauan kestänyt, se oli aika yksinkertaista. Nyt te vaan voi varmaan käydä kysymässä häneltä, että voisiko se antaa meille sen flaskin, koska me tarvitaan 4 niitä flaskia. Koska ilmeisesti meidän niin kuin, tytär on pistetty palasiksi jotenkin, tai en mä tiedä. En tiedä niin kuin mitä niitä, koska siinä ensimmäisen kevään saatiin, niin siinä oli, että se oli se Rusen niin kuin pää luki siinä, mutta en tiedä, oliko sitten pelkkää litkoa. Mutta ilmeisesti me voidaan sitten korjata se, kun me saadaan flaskit kasaan. Miksi näette pitää olla tällä? Miksi me vaan niinku olla käyttämättä luoteja? Noniin, bring it on! Oreva Ethan Winters. Bring it on. Ethan, miksi sä kävelet näin hitaasti? Mua nyt alkaa vähän pikkusen mietityttää, miksi sä kävelet näin hitaasti. Hei, tuolla on aarearkku. Aha. Joo. Onko niinku tuo sen ihmisken, mutta se on siirretty sitten tuo. Ei oo kyllä yhtään kaunit tapet. Mä en tiedä, että pitäisikö mennä tuonne vaan tuonne. Se on lukos. Boost the button. En mä tiedä, mä ehkä käyn siellä. Mä en tiedä, mihin tuo hissi vie vielä. Niin. Mä katsoin joskus siellä, taisi olla yläkerta, niin jos mä siellä kävään sen. Tää on kyllä mun mielestä paljon kuumottomia kuin Ressa 7. Nää ympäristöt jotenkin on tehty todella hyvin. Pam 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 pam. Taas tämmönen kiva hissi. Moi pojat. Okei, täällä on näkee jotain tutkittavaa. Mä säikän koko ajan tuo hissi.
Mikä? Nähtäisikö meidän filmiä vähän? Oh. Pitkät käytävät ei ole yhtä mun juttu. Ei. Monesti nähdään unta sitä, että pakenee jotakin ja sitten on semmoinen hyvin pitkä käytävä ja sä vaan juokset ja välillä käy niin, että sä sitten kaadut siinä matkalla. Sä et siinä kunnolla pysty juoksemaan ja pakenet vaan. Sinne ei päästä. Siis onko se vaan minä, mutta kävelläkö itse jotenkin niin hittaasti nyt tässä vai? Mitä normaalisti? Vai onko se sillä, että se ulkona menee nopeampaa kuin sisällä? Koska sisällä ei saa juosta. Oho, musiikki. Okei. No mä ollaan aika lailla sen kohdalla, niin luulen, että kohtaamme sen ihan justiinsa. Eikö mennä? Ei se näin helppoa, come on. Ei se näin helppoa, mä tiedän sen jo. I've been waiting for so long. I make a much better daughter than Rose. Please, won't you stay with me forever? Nope. What? Wait, where's my gun? Etutto siis. Pari hetkona. Ei tehdä vielä mitään hätiköityä. Oliko tuo äsken tuossa? Mä en kiinnittänyt huomiota. Mun kaikki aseet. Voi paska. Miksi minulta viedään kaikki mukavat? Ja kaikki itemitkin viety. Voi perhana. Oi! Mia? What? Miksi sillä on kuva tästä? Oho. Filmiäkö siellä? There's something, you need some kind of toolkit. Aha, ja sitten tämä on yksi puzzle, että saa tämäkin sitten koottu tai purettua. To cut them. No eikö näin nyt paljon käsi, ei tuu nyt näitä olemaan niin vahvaa tekoa, että sä nyt paljon käsikä nyt saa sitä. Mä tarvitsen puukon. Ahaa. Silver key. Radio? Noah? Meikäs tulee vainoharrainen, kun kissa oli just tuolla yläsängyssä, niin kuului silleen natjamalle, että mitä hemmetti. Rauhoitus nytten, ota ihan iisisti. Hetkinen. Ja olemme takaisin. Ja se näkee just, jos lopetti se rade. Minä otan sen vielä puhua, jotta... Okei. Mitäs? Pystytkö mä niinku... tekeen tulvan tänne, jos mä jätän saman päälle. Oh. Mä vihaan näitä ovia. Ei sun tarvitse olla pikkusen lähden ja heti avautuu. Oh no. Tiedätkö mitä tämä tarkoittaa? Meitä tullaan niin jahtaamaan, koska meillä on mitään asetta. Ja meidän pitää mennä, me voidaan mennä tänne piiloon, toi ihan niinku Outlast all over again. It's locked from the other side. No niinpä tietenkin. Mitäs tää on? Mitä sormuksella? Niinku remove arm, niinku please. No niin, nyt se teki se. Onko, no niin, siellä se on. Sink.
Mitä tuo niinku meinaa tossa? Mitä tää? Aa, niin me putsotaan tänne. Joo, joo. Noin, se on puhdas, mutta... Kuuliko mä äsken jotta? Mä oon valmis piiloutumaan anytime. Look exactly like Mia's wedding ring. Huh. Aha, tossa on muuten koodi. Koodinen. 9 11. Tippa. Saisinko mun aseet takaisin, please? Mä tarvin mun aseet. Apua. Saanko mä mun aseet takaisin? Ois paljon turvallisempi olo. Man on tough my time with Ethan, but this music box no longer plays. Mikä music box? Missä? Oh no. Tännekin voi mennä piiloon. Eiku, ai tämäkö? Why is this here? Ei. Entä tämä? Ei. Millä mä niinku avaan tämän? Jalka irti! Ei täällä ole jotta. Hei, tuo menee siihen musiikkirasiin. Soittorasia mikäli. Oliko se täällä? Joo, se oli täällä. Tässähän se tekee... Mä oon iloinen, että mä en niinku kattonut niinku tästä mitään, koska mä en tiedä, mitä on tulossa. Ja se, että mulla ei mitään asetta, ja mä tiedän, että mä pystyn niin piiloon, mutta mä en tiedä, että milloin se tulee se hetki. Se on se siinä tekee jännä. Mistä mä tiedän? Eiku hetkonen, onko se... Voisko se mennä niinku... Pitäisikö näitten mennä? Kuhalle. Joo, tää taitaa mennä just sillä. Kun tossa on tommosia viivoja, tommosia naarmuja, niin... Voisin luulla, että... Tää on niinku silleen oikee tapa. Onko se nyt oikee? Näyttäis olevan. Oliko se noin helppo? Ei tarvitse paljon liioitella noita. Joo. Hei, me saan tuo sen suusta sitten. Minä oon ihan liekeissään. Mutta mä en tykkää tästä käytöstä, on niin synkkä. Nyt meillä on filmi. Tää on tuo. No niin, mitä nyt? Mitä nyt on? Saakeli. Nyt meillä on tää filmi. 1, 2, 3, 4, 5. Nytte! Hetkonen, tää on 7. Ei oo. Ei, se näytti äsken, että se on se, just se kellari. Kaivo. Mulla menee jonkun aikaa saattua järjestys. Mä en vieläkään ihan kässänyt, että mikä se niinku järjestys oli, koska mä en edes kattonut äsken, että mä voin laittaa ihan randomisti jotta. Onko tää sille, että tuo näyttää, että meidän pitää mennä kaivoon? Aha. Joo. Mikä tuo...
Kuuluu semmonen joku vinkuminen. Oho. Hoi pojat. Nukkeja. Minun lemppareita. Sakset. Tuohon me tarvitaan varmaan joku vasara. Hyi. Niinku anytime. Hyi Mia, älä nyt säikyttele siellä. Ja tulee pöö, vai mitä? No ei tullu. No niin, tällä meidän pitäis ottaa auki. Selvä. Nyt meidän pitäisi saada tää ovi auki. Mutta mikä siinä kädessä sitten oli siellä? Mä olen, että se, siinä olisi ollut se medaljonki. Paitsi hetkona, oliko siinä silmässä oli joku kuvio? Auttaisiko se tässä? Siinä oli tuo varis. Eikä se taisi olla tuo. Niin sitten joku näistä on sitten se oikea vai? No niin. Hyvi. Hetkinen, eikö tää taito vie meitä sinne kaivolle? Ahdistaa niin perhanasti. Okei, 50 minuuttia kohta mennyt, herra, ja sitähän on... Mä vähän olin jumissa tossa, niin kyllä tulee vähän leikeltävää. Leikattavaa. Tämä se täällä ääntelee. No, eikö sitä voi menoksi? Perhän mitä kaikkea se Iisa oikein joutuu kokemaan. Ahaa. Ja sanoin, että nyt jo... Apua. Ei vaan voit, kun ei vaan vaan. Ei. Niin kun lapset on kaikista pelottuimpia oikeesti. Siis musta tuntuu, että mulla on oikeesti pakko tämän jälkeen niinku pitää tauko, koska ei hemmetti tää. Oh no, täällä on pimeä hiidyt. It will be fine. Mä en tykkää, kun mun näkökenttä on näin heikkona. Mitä? Hyi saa! Hyi parannut! Mä vihaan vaan voi ottaa ihan perseestä. Aivan perseestä. Hätä. Ovi. Laita se kiinni. Laita nyt nopeasti itselle. Mä en tässä sano, kun on selvä, mikä se oli. Se näytti vaan jättivauvo.
Hyi. Hetkonen, eikä se vaan nämä. Hyi, hemmetti soikuu. Menisi kyllä muualle sitä oikeesti. Come on, hei. Oh fuck, miten pääsit ohi? Kun mä en saa selvää, että missä se kunnolla liikkuu. Mun on oikeesti juketettava se tai jotta. Mä juketan sen. Vai hetkon, eikö tässä aina voi paras, kun tässä ei ole pöytä enää. Okei, tää pitää olla meidän juketuskohde. No niin, vauveli, tule tänne. Tule tänne. Tule Temetsu-sedan luo. Ja tarvitaan fius. Miksi minä? Miksi aina minä? Niinku mitä ihmettää. Totta se vava ei muuten hyökkännytten. Koska sitä ei nyt hetken näkynyt, niin mä oletan, että se ei nyt hyökkää. Siis mun oli pakko katsoa, että mitä mun pitää tehdä, koska mä en tiennyt. Ollut yhtään varma, mitä pitää tehdä. Minulla oli pakko ottaa YouTubessa, koska mä olin jumistessa jonkun aikaa, niin... Ilmeisesti onkin niin yksinkertaisesti, että mun pitää mennä sinne nukkehuoneeseen. Jossa oli se kirjahylly. Kirjahylly siinä justiinsa täällä. Koska tämä ei... Tämä olikin tämmöistä. Mä luulin, että ne oli lautoja. Joku jippikaijee. On no labyrinttejä siinä. Okei, tässä on kiva valoisa. Okei, tuonne ei päästä. Milloin tää loppuu oikeesti? Milloin mä saan sen hemmetin sulakkeen? Anna takaa nyt tänne oikeesti, mä tarvin sen. Aha, ja ilmeisesti... Hetku, ha? Missä? Missä? Tuossa! Okei, ei saakeli! Tulee muuten tänne vai mitä? Tulee ihan justis. No niin. Minä arvasin. Saakeli koko maa tärisee, koska tuohon meni aura auto tuli justis. Justi. Se tulee, se tulee, se tulee. Anteeksi. Mä haluun nähdä sut lähempää, ikävä kyllä. Turpa kiinni. Ai saakeli, se on oikein nätti vauva. Mä vihaan sua, menee nyt kiinni. Ei. Hyvä, kun mä etes nää missä... Mä en muista enää missä se... Okei, ovi on niinku suoraan mun eessä päin. Silleen. Vähän sivulle. Mutta mä en näe oikein, että miten... Miten tää vauva oikein
peittää tän kuvan. Jotenkin musta tuntuu, että jos mä nyt menisin, niin se vaan blokkaas mut. Nää fuck it, let's go, let's do this baby! Let's do this baby! Oh. Juoksen. Ethan. Mikä suunta? Tämä suunta kyllä. Avaa se. Nyt pois täältä ja vähän nopeeta. Ethan juokse kuin Usain Bolt konsonaan. Ei ole mitään hätiää. Nyt fius sinne. Fius. Fiuson. Äkkiä. Hei! Se tulee! Se tulee! Ethan, mene nyt sinne hissiin! Mene! Ethan! Paina sitä fustu... Tätä! Ei, jeesus, aikoo. Oh, we did it. Fuck you. Baby. Joo, mä lopettelen nyt tältä kertaa tähän. Tää on ollut hurja jakso. Oli kyllä tähän asti ahdistavin kokemukseni tässä pelissä. Mutta joo, kiitos kun katsoitte. Nähdään ensi kerralla. Toivottavasti ei vauvojen merkeissä. Se on minun puolesta sitten moi.